Joo, tässä taas. Joo, näyttäisi toi, mitä se Hussein al-Taen niin sairasloma ymmärtääkseni jatkuu. Tässä mitäs nyt arvioidaan, että 21. heinäkuuta asti. No, voi se oikeasti olla niin kuin sanotaan, no henkisesti lopusta, ja onhan nyt tämä melkoinen kohu, johon se on joutunut. No, on melkoisesti omasta syystään myös. Mähän käsittelin itse myös sitä yhdessä blogissa, niin näyttäisi suosittuuksi muuttunut. Että ei siinä pikaisesti kerrattuna, sehän oli vaan, että vuoden vaasalainen päälle 4210 ääntä saa ja SDP-listoilta pääsi sitten eduskuntaa ja niin poispäin. Ja sitten vähän paljastui, että se oli vähän puhunut vähän mielenkiintoisempia. Miten siinä, että yhdisti, miten sitä juutalaiset ja ISIS, se Daesh ja islamistiryhmät, haukkunut, miten se sunnimuslimeja, homoseksuaalisia ja ne juutalaiset, no se on sinänsä ihan normaali käytäntö, kaikki haukkuu, vasemmisto haukkuu aina juutalaiset, ja muuta vasta, ja miten sanoi, että Egyptin presidentti, että miten sen toivoisi entisen kuninkaan Abu Dhabi ja entisen presidentti Hosni Mubarakin palauttamista ja tai palaamista pikemminkin tässä vaiheessa ja hirttämistä ja muuta, miten tämä nyt voisi kuvata ja joo, ynnä muuta vastaavaa tällaista hemmetin mukavaa asiaa, josta hän sitten myös joutui pyytämään anteeksi ja melkoisesti kämmään. No, mites tästä edetään? Nyt mua jää mielenkiintoistamaan sitä, että tietysti kokonaisvaltaisesti tähän vaikutti SDP, että noin kovin hyvin, mutta tietysti vaikuttaako se SDPn kannattajiin? Ne kyllä osaa äänestää sitä, mutta liikkuvat äänestäjät ja muut, ne kyllä vähän karsastaa tässä vaiheessa. Sen mua jää kiinnostamaan, että nyt, että miten täällä Alteen, miten se saa seuraavissa vaaleissa ääniä, jos se nyt menee ehdolle. Rehellisesti sanottuna SDP, tämä melko riskialtis liike, jos se laittaisi tämän nytten uudelleen äänestyslistoille. Voihan se sen tehdäkin. Ehkä sen muutamia ääniä nappaa ja sitten kokonaisvaltaisuutta auttaa, mutta onko se sitten pahaa julkisuutta muuten vaan ja karkottaa äänestäjiä yleisesti? Tämä on sitä, mitä ne kai käsittelee. Mutta SDPhän ei voi päästä sitä eroa, jos se erottaa sen ja siinä on se lakitieteellisesti ohjelma. Se on valittu eduskuntaa. Kansa on valinnut sen. Sen eroaminen sieltä tai muuten, niin se on pikkusen vaikeampi juttu. Ja jos se eroisi, niin SDP menettäisi silloin, se olisi samista monta kansanedustajaa kuin perussuomalaiset. Mä en tiedä, mikä tässä käytäntö on, jos se eroaa itse, että onko joku varaedustaja tilalle vai onko se itsenäinen vai mitä hemmetti. Mutta kumminkin, ei se nyt eroa. SDP tässä yrittää jälleen kerran odottaa, että pöly vähän laskeutuisi, ettei tästä nyt puhuta. Ehkä joku seuraava kriisi tai joku sotku tulisi toivon mukaan muille puolueille kuin hallituspuolueille. Siis etuvasta perussuomalaiskokoomuksella ja kristillisille. Tosin ehkä toisellekin hallituspuolueelle tuleva sotku olisi parempi juttu. Mutta perusjuttu, niin kuin sanoin tässä vaiheessa, nyt se on vaarata puolueen johdolle siis, tietyissä määrin. Se on nyt täydellinen äänestysautomaatti. Se Altea ei nytten tee tasan mitään, joka nostaa sitä jollain tavalla esille siinä, koska se tietää, että sitä tasan käytetään niin kuin mustamaalaamaan puolueita, eli se itse teet sano jotain. Ja se takulla pitää suussa kiinni ja äänestää puolueen johdon mukaan. Ja koska se tietää, että tulevissa vaiheissa, jos se haluaa se ehdolle, se tarvii olla ainakin SDP-riössä. Ehkä sen pitäisi mennä perussuomalaisiin, niin sehän haukkuu niin kuin sanotusti aika paljon niitä islamiuskoisia ja muita. Ehkä se on sitten hyvä siinä. Mutta kumminkin. Nyt puolueen johto katsoo, että se käyttäydyt nyt. Sä pidät suus kiinni ja äänestät niin kuin me sanotaan. Joo, sit jos käyttäydyt näktisti, ehkä annetaan sut mennä ehdolle, ehkä otetaan sut jälleen johonkin niitä avustajiksi, puolueen virkamiehiksi ja muita, sitten kun oot ollut. Jos oot oikein kiltisti, niin me otetaan, nythän niin kuin sanoin, niin kuin puhuin, nythän palkattiin hemmetinmoinen määrän avustajia ja muita vastaavia, entisiä kansanedustajia ja niin poispäin. Eli ne ei poistu eduskunnassa. Eli nyt äänestät puolueen johdon mukaan, ja ehkä sitten palkitsemme sinut. Mitä sillä on siviiliammatteina tiedossa? No, ei se varmaan siihen Ahtisaariin takaisin pääse siihen konfliktiratkaisuyhtiöön. Ei nyt pitäisi kovin hommana. Israelihan vaatii ihan sen erottamista puolueesta. Ja samoin, että tasan tarkasti ja samoin Saudi-Arabia ja muita, niin ei ne halua sitä sinne. Se on huonoa mainosta ja muuta vastaavaa. Eli se ei tasan tarkasti
saa kovin helposti ainakaan hyvä palkkasta työtä. No, no en tiedä, niin kuin, että se, niin kuin yleensä sanoin, kansanedustaja yleensä on äänestysautomaatti. Tietysti jotkut, jotka on suosittuja ja kerää, niin ne voi kritisoida puolueen toimintaa, voi muuttaa jopa puolueen sisäistä rakennetta ja valtatasapainoa, että se heilahtaa joihinkin suuntaan ja joitkut alueet, jotka asiat, joita puolueessa koetaan tärkeänä, ne voi muuttua ja se ajaa siihen suuntaan. Mutta Al-Taee, tai Hussein Al-Taee, se on nyt äänestysautomaatti. Puolueen johto sanoo, mitä se tekee, ja se painaa sitä nappia. Se ei tasan tarkkaa tee mitään muuta. Eli SDP:ltä, itse asiassa aika toimiva ratkaisu, suoraan sanottuna. Joo, niin kuin sanoin, mä yllättäisin, jos se yrittää jotain kohua tehdä. Tietysti voihan se tarkoituksella, tietysti SDP:kin kannattaa ehkä varoa, että älä hauku sitä liikaa, muuten se voi ruveta puhumaan liikaa ja tuhota teidän kannatusta. Se sanoo, että jos te ette anna mulle rahaa tai muuta, niin sitten mä aiheutan teille liikaa ongelmia. Että tämä on tietynlainen tasapaino, mitä se tekee. Mutta ehkä puolueen johto on pelotellut sen oikeasti ja muuta vastaavaa. Ja niin poispäin. Eli katsotaan, miten tapahtuu. Seuraava skandaali asti. Eikö se pysy nyt siinä sairauslomalla ainakin tuohon asti, ellei pidempään. Jos joku skandaali syntyy jo muusta puolueetta, niin ehkä sitten palaa tuossa sairauslomalta edessä. Mutta odottava näkee. Tässä kaikki. Jatkuu.